Ja tervetuloa seuraamaan videosportin kuljettajakoostetta Rally Channel 4 rallista, joka ajettiin Tampereella 11.7.98. Ja paikallahan oli varsin kansainvälinen autojoukko. Mutta aloitamme tämän kasettimme tuolta erikoiskokeilta 3. Ja tämä meidän ensimmäinen kuvauspaikkamme löytyy hieman yli puolesta välistä. Ja numerolla 1 hän lähti matkaan sitten Juha Karkkunen, kartturinaan Juha Repo, Ford Escort VRC:llä. Ja Ford Motor Company on hänet mukaan ilmoittanut. Numerolla 2 Pasi Hagström, Tero Kardemeister, Toyota Celica GT Fordilla. Ja Shell Helix Team on heidät mukaan ilmoittanut. Numerolla 3 Sebastian Lindholm, Timo Antunen, Ford Escort VRC. Ja Ford Team Finland on hänet mukaan ilmoittanut. Numerolla 4 Eestistä Marko Määrtin, kartturina on Thomas Kitsing, Toyota Celica GT Fordilla. Numerolla 5 Jari Latvala, Asko Sairanen, Ford Escort VRC. Ja LTM Human Heater Oy on heidät mukaan ilmoittanut. Numerolla 7 Mark Higgins, kartturina on Phil Mills Englannista. Ja heidän ajokkinaan Nissan Almera ja Nissan Motorsport toimii heidän ilmoittajana. Numerolla 8 Toni Kardemeister, Paavo Lukander, Nissan Sunny GTI. Numerolla 9 Juuso Pykälistö, Esko Mertsalmi, Mitsubishi Karisma GT:llä. Ja Team Mitsubishi Rally Art on heidät mukaan ilmoittanut. Numerolla 10 Jouni Ahvenlammi, Teppo Leino, Toyota Celica GT Fordilla. Ja Team Toyota Cars of Finland on heidät mukaan ilmoittanut. Numerolla 14 Olli Harkki, Kari Mustalahti, Ford Escort Maxikiti. Numerolla 15 Jari Salo, kartturinaan Kimmo Salo, Volkswagen Golf GTI:llä. Ja Jasonet Oy on heidät mukaan ilmoittanut. Numerolla 17 Hannu Hotanen, Lasse Hirvijärvi, Mitsubishi Lancer Evo. Numerolla 18 Jari Viita, Kalervo Kummola, Ford Escort RS Cosworth. Ja numerolla 19 Teukka Salama, Pekka Huolman, Toyota Corolla VRC:llä. Toyota Auto Finland on heidät mukaan ilmoittanut. Numerolla 30 Kari Isolehto, Arto Sirpoma, Renault Clio Williamsilla ja Speed World on heidät mukaan ilmoittanut. Ja seuraava pari on saapunut Ruotsista, numerolla 32 Johan Rudegren, Christer Johansson, Volkswagen Golf GTI:llä. Numerolla 36 Mikael Oluoma, Petri Viitanen, Opel Astra GSI on heidän ajokkinaan. Numerolla 39 Eero Räikkönen, Jarmo Lehtinen ja heidänkin ajokkinaan toimii Opel Astra GSI. Ja numerolla 42 Janne Vähämikko, Riku Rousku, Opel Astralla. Numerolla 43 Pekka Kaakinen, Harri Savolainen, Opel Astralla ja Rally Team Police Finland on heidät mukaan ilmoittanut. Numerolla 45 Esa Hakulinen, Pentti Ketola ja heidän ajokkinaan on Mazda 323.
Numero 46. Asko Huttunen, Harri Niinioja, Toyota Starletilla. Numero 47, Pertti Levänen, Kari Kukkomäki, Mitsubishi Lancer Evo nelosella. Ja numero 50, Ari Niiles, Pasi Keskiyrä. Ja heidän aikkinaan Opel Astra FGSI. Numero 51, Heikki Pohjola, Risto Kumpulainen, Peugeot 309 GTI. Ja numero 52, Matti Kaukoranta, Ilkka Vieru. Ja heidän aikkinaan Peugeot 205 Rally. Numero 54, Kari Marttila, Riku Korhonen. Ja heidän ajokkinaan 2-litrainen Opel Manta. Ja sitten siirrymmekin tähän Volvo-luokkaan, jossa oli runsas määrä ruotsalaisia osanottajia. Ja numero 58, Morgan Olsson, Volvo 244. Numero 59, Thomas Israelsson, Bengt Lindklar, ja hänen ajokkinaan Volvo 260. Numero 61, Joakim ja Roger Nyrholm, Volvo 242. Numero 63, Ross Lars Olsson, Jeran Videl, Volvo 240. Numero 64, Klaas ja Anders Pettersson, Volvo 244 GLT. Numero 65, Matti Rajaniemi, Roland Andersson ja heidän aikkinaan Volvo 242 GT. Sitten siirrymmekin kansallisen luokkaan numero 73, Kai Jäntti, Matti O. Klinnegren, Volvo 940. Numero 74, Tomi Vihavainen, Anu Mikkonen, BMW M3. Numero 75, Jari Inkilä, Mika Leppäkoski ja B-mallin Opel Manta GTE. Numero 78, Ari-Pekka Pylväs, Pasi Elo ja heidän aikkinaan Ford Escort RS2000. Numerolla 79, Ilkka Rantala, Janne Salonen, Volvo 240 ja Plania Talot Oy on heidät mukaan ilmoittanut. Numerolla 81, Petri Kumpulainen, Reijo Koivisto, Toni 600 GT Corollalla ja Kirina Oy on heidät mukaan ilmoittanut. Numero 82, Ilkka Kiviniemi, Petri Juupajärvi ja heidänkin ajokkinaan Toni 600 GT Corolla. Numero 83, Rauli Stikel, Pasi Törmä, Toni 300 Toyota Starletilla ja ASB-yhtiöt on heidät mukaan ilmoittanut. Numero 86, Tero Kaljomäki, Olavi Alanko, Volvo 242, YIT Service on heidät mukaan ilmoittanut. Numero 92, Mika Vatanen, Janne Voutilainen ja heidän ajokkinaan E-mallin Opel Kadett GSI. Numero 94, Risto Rikkonen, Elise Ojanen, Opel Manta. Ja
Ja numero 95 Sami ja Esa Nurmi 2-tonnisella RS Escortilla. Numero 102 Mika Riivari, Minna Leppälahti, Toyota Starletin. Numero 103 Tommi Karppinen, Tommi Nyholm ja heidänkin ankkinaan Toni 300 Toyota Starlet. Numero 106 Janne Lindberg, Kari Löytynoja ja heidänkin ajokkinaan Toyota Starlet. Sitten siirrymmekin A-junioreihin. Numero 108 Mikko Tuominen, Pasi Somero ja tuonne 600 GT Corolla. Numero 111 Janne Mäntylä, Ari Siren, Mitsubishi Galant VR4. Numero 112 Jari Ketomaa, Matti Karhula, Volkswagen Golf GTI:llä ja Rally Team Police Finland on heidät mukaan ilmoittanut. Numero 115 Aki Keinänen, Tomi Korhonen, Opel Kadett EGSI:llä. Numero 128 Ari Aaltonen, Seppo Lähteenmäki, 2-tonnisella Opel Astona. Ja numero 129 Vesa Patja, Olli Kankkunen, Ford Escort RS 2-tonnisella. Numero 130 Toni Porola, Jorma Liukko ja heidänkin näykkinään 2-tonninen RS Escort. Ja Escorteissa jatketaan numero 132 Kari Korkeasalo, kartturinaan Petteri Koskinen ja Oy Rail Trans Ltd on heidät mukaan ilmoittanut. Numero 133 Hannu Nukarinen, Jari Järvinen ja heidänkin ajokkinaan 2-tonninen RS Escort. Ja Escorteissa pysytään numero 134 Antti ja Jorma Ratia ja heidät on mukaan ilmoittanut asianajajatoimisto Ratia et Pohja. Ja numero 135 Jari Saukkonen, Harri Sertilä ja heidänkin näykkinään toimii 2-tonninen RS Escort. Ja sitten siirrymmekin tuohon seuraavaan kuvauspaikkaamme, joka tulee myös tuolta erikoiskokeilta 3. Ja tämä paikkahan löytyy tuolta aivan maalin tuntumasta. Ja tässä paikassahan sattuu myös tämä vakava onnettomuus. Lipun myyjä ja tuossa Arto Juolahden sierran alle. Kun sierrasta pettyy jarru. Mutta tuossa nyt ei onneksi sentään pahemmin käy.
Menkää varottaan sinne! Siellä on. Aha. Thank you.
Ja näin pääsemmekin sitten siirtymään tuonne seuraavalle erikoiskokeelle, eli erikoiskokeelle 4. Ja täältähän meiltä löytyy sitten taas 2 kamerapaikkaa tuosta puolesta välistä ja aivan maalin tuntumasta.
päivänä.
Tomkinen. 103. Ja näin pääsemme taas siirtymään seuraaviin kuvauspaikkoihimme, jotka tulevat tuolta erikoiskokeilta 8. Ja tässä välissä vilkaistaan näitä lopullisia tuloksia. Ja ykköseksihän täällä pääsutteli Juha Tankkunen, Juha Repo, Todiskot VSL. Ja aikaa heillä kului reitin kiertämiseen 58 minuuttia ja 7 sekuntia. Kakkoseksi sijoittu numerolla 3, Sebastian Lindholm, Timo Hantunen, Todiskot VSL. Ja hävisät voittajalle 2 sekuntia. Kolmanneksi sijoittuu numerolla 5, Jari Latvala, Asko Sairanen, Podeskort VRC:llä. Ja häviset voittajalle minuutti 56 sekuntia. Neljänneksi kaasutteli numerolla 2, Pasi Haakstam, Tero Kaademeister, Toyota Celica GT Fordilla. Ja häviset voittajalle 2 minuuttia 4 sekuntia. Ja viidenneksi sijoittui eestiläinen pari numero 4, Marko Martin, Thomas Kitsen, Toyota Celica GT Fordilla. Ja he hävisivät voittajalle 2 minuuttia 21 sekuntia. Reitin ajoi läpi numero 47, Pertti Levänen, Kari Kukkamäki, Mitsubishi Lancer Evo 4:lla. Ja heillä kului aikaa reitin kiertämiseen tunti 3 minuuttia ja 46 sekuntia.
kakkoseksi sijoittui numero 45 Esa Hakulinen, Pentti Ketola, numero 33. Ja häväisivät voittajalle 6 minuuttia 43 sekuntia. Kolmanneksi sijoittui numero 51 Heikki Pohjola, Risto Kumpulainen, peukeut 309. Ja häväisivät voittajalle 6 minuuttia ja 48 sekuntia. Neljänneksi sijoittui numero 50, Mari Niiles, Pasi Keskijyrä, Oppe Lastralla. Ja he hävisivät voittajalle 7 minuuttia ja 24 sekuntia. Viidenneksi sijoittui numero 56, Per Johansson, Göran Gustafsson, Volvo 242. Ja he hävisivät voittajalle 7 minuuttia ja 37 sekuntia. Ja Volvo Original luokassa, jossa oli pelkästään ruotsalaisia ajamassa. Ykköseksi sijoittui numero 64, Lars ja Anders Pettersson. Ja heidän voittoaikansa oli 1 tuntia 46 sekuntia. Kakkoseksi numero 58, Morgan Olson, Erika Jansson. Volvo 244, ja he hävisivät voittajalle 24 sekuntia. Kolmanneksi sijoittui numero 63, Lars Olson, Göran Videl, Volvo 242. Ja hävisivät voittajalle 1 minuutin ja 6 sekuntia. Neljänneksi puolestaan sijoittui numero 59, Thomas Israelsson, Bent Lindblad, Volvo 260. Ja hävisivät voittajalle 1 minuutin ja 7 sekuntia. Ja viidenneksi sijoittui numero 65, Matti Rajaniemi, Ruben Andersson, Volvo 22. Ja hävisivät voittajalle 1 minuutin ja 35 sekuntia. Ja kansallisessa luokassa kovintunut vauhtia pitivät numerolla 74, Tomi Vihavainen, Anu Mikkonen, BMW M3. Ja aikaa heillä kului reitin kiertämiseen 56 minuuttia ja 31 sekuntia. Kakkoseksi kaasutteli numero 82, Ilkka Kiviniemi, Vesa Hakola, on 600 GT Crawlalla ja hävisivät voittajalle 53 sekuntia. Kolmanneksi sijoittuu numero 79, Ilkka Rantala, Janne Salonen, Volvo 240, ja hävisivät voittajalle 1 minuutin ja 21 sekuntia. Neljänneksi kaasutteli numero 75, Jari Inkilä, Mika Leppakoski, P-mallin Opel Mantalla, ja hävisivät voittajalle 1 minuutin ja 30 sekuntia. Ja viidenneksi kaasutteli numero 95, Sami ja Esa Nurmi, 2-tonnisella RS-eskortilla, ja hävisivät voittajalle 2 minuuttia 10 sekuntia. Ja ajoivat numerolla 130 Toni Porola, Jorma Liukko, 2-tonnisella RS-eskortilla. Ja heidän voittoaikansa oli 54 minuuttia 29 sekuntia. Kakkoseksi sijoittui numerolla 112 Jari Ketomaa, Matti Karhula, Volkswagen Golf GTI:llä. Ja hävisivät voittajalle 2 minuuttia 4 sekuntia. Kolmanneksi sijoittuvat numerolla 111, Janne Mäntylä, Ari Siren, Mitsubishi Pajero VR4:llä. Ja he hävisivät voittajalle 2 minuuttia 44 sekuntia. Neljänneksi puolestaan sijoittuu numerolla 135, Jari Saukkonen, Harri Sertilä,
kaksitonnisella RS-Escortilla. Ja hävisivät poikkeille 3 minuuttia 22 sekuntia. Ja viidenneksi kaasutteli numero 128 Ari Aaltonen, Seppo Lähteenmäki, Opel Askonalla. Ja hävisivät poikkeille 3 minuuttia 31 sekuntia. Ja nämä junioreethan ajoivat täällä rallissa kaksi erikoiskoetta on vähemmän kuin kaikki muut.
Thank you.